Tervehdys arvoisat katsojat, se on päivän lounasta pukkaa ja aloitetaan se rehvakkaasti piimällä, AP-piimä. Ja sitten lautasella on mini tomaatti ja maksalaatikko saarioisten rusinalla terästettyjä. Sitten mä laitoin siihen vähän HK:n sinistä, paistelin nää pannulla, kun me mikroa enää käytetään. Sitten on ketsuppia päällä. Lisäksi on sitten vähän salaattia, raajuustoa ja sitten tätä itse purkitettua punajuurta. Eli tämmöinen lounas tänään maistuupi.